Tervetuloa Raamatun ääreen. Tänään psalmi 21 ja sitten sellaisena oma lukuosuutena on pari lukua aikakirjoista, mikä liittyy sitten myös tänään luettavaan Luukkaan evankeliumin kolmanteen lukuun. Eli siinä käydään läpi lähinnä näitä niin kuin sukuluetteloja ja, ja, ja sitä, että millä tavalla me voidaan Jäljittää suoraan Jeesus aina sinne esi-esi-esi-esi-esi-ihan, siis kantaisiin asti. Tota, mä eilen lueskelin tuota, bibliatiimiltä tullutta uutta sähköpostia, missä kysyttiin ajatuksia Jobin kirjan kääntämiseen liittyen ja sitten neljännen Mooseksen kirjan muutamaan jakeeseen liittyen. Sen verran täytyy sanoa, että jos itse haluaisin asian hoitaa sillä tavalla, että ihmisillä on vaikea ymmärtää koko kontekstia, niin tekisin juuri kuten Bibliatiimi tuossa sähköpostissaan sekä erityisesti tässä kyselyssä, mikä lähtee näille kaikille vapaaehtoisille käyttäjille, ketkä ovat siis halunneet olla mukana jollain tavalla kommentoimassa sitä käännösprosessia. Ja mä laitoin sinne kyllä siis ihan vastauksen, koska siellä oltiin tehty nämä samat asiat, mitkä eivät ole millään tavalla perusteltuja. Eli siellä on aika radikaalisti ihan siis hebrean kielen sanoja jätetty kääntämättä olla oikastu merkityksissä. Ja sen tuntee siinä, että se pyhä henki katkeaa ikään kuin leikaten siinä heidän käännöksessä. Ja teinpä sitten siinä nyt innostuneena parin sivuisen selonteonkin siitä, että mitä se tarkoittaa tämä heidän toiminta raamatullisesti ja uskonnollisesti. Mutta tota, joo, tosiaan niin toivotaan, että sitä kautta pystytään vaikuttamaan näihin käännöksiin. Mutta toisaalta ei se mitään vaikka ei pystyttäisikään. Et meillähän on nämä raamatun käännökset, mitkä on hyviä, missä on varmasti pyhä henki ja tota, pidemmittä puhetta niin pitkään kuin valoa riittää, niin lähdetäänpä tästä lueskelemaan ja katsotaan, wow, siltähän tulee kohta tuli melkein päälle. Onneksi tämä on alle pukua sen verran lämmin, että voi olla vähän kauempanakin. Ei tarvitse miettiä sinänsä sitä. On meidän aika semmoinen tuulinen sää täällä, mutta kyllä mä siltikin tykkään olla täällä ulkona, kunhan vaan päästään sillä tavalla turvassa lukemaan, että ei nyt ihan kärvennytä. Mutta rukoillaan, että Herra auttaa sen verran, että tuuli kääntyisi tuohon toiseen suuntaan, niin saada luettua raamattua. No, itsepähän olen taas paikkani valinnut ylistys Herralle. Osuvasti tämä psalmi alkaakin tämmöisellä esisanoilla kuin ylistys Herralle, joka antaa kuninkaalle siunauksensa. Veisuun johtajalle Daavidin virsi. Herra, sinun voimastasi kuningas iloitsee, kuinka suuresti hän riemuitseekaan sinun avustasi. Mitä hänen sydämensä halasi, sen sinä hänelle annoit. Et kieltänyt, mitä hänen huulensa anoivat, Sela. Sinä suot hänelle onnen ja siunauksen, panet hänen päähänsä kultaisen kruunun. Hän anoi sinulta elämää, sen sinä hänelle annoit. Iän, pitkän ainiaisen iankaikkisen. Suuri on hänen kunniansa, kun sinä häntä autoit, sinä peität hänet loistolla ja kirkkaudella, sillä sinä asetat hänet suureksi siunaukseksi ikuisiin aikoihin asti. Sinä ilahutat häntä riemulla kasvojesi edessä, sillä kuningas luottaa Herraan, ja korkeimman armo tekee hänet horjumattomaksi. Sinun kätesi saavuttaa kaikki sinun vihollisesi, sinun oikea kätesi saavuttaa sinun vihamiehesi. Ja sinä panet heidät hehkumaan kuin pätsin, kun sinä kasvosi näytät. Herra nielee heidät vihassansa, tuli kuluttaa heidät. Sinä hävität maan päältä heidän hedelmänsä ja heidän jälkeläisensä ihmislasten keskuudesta. Vaikka he hankkivat pahaa sinua vastaan, miettivät juonia, eivät he mitään voi. Sillä sinä ajat heidät pakoon, tähtäät heitä kasvoihin jousesi jänteellä. Nouse voimassasi, Herra, Laulaen ja veisaten me ylistämme sinun väkevyyttäsi. Aamen. Aika paljon puhutaan tuosta Herran vihasta. Se johtuu siis siitä, että Jumala on pyhä. Sen takia Jeesus sanoi, siis lukuisi eri tavoin, että jo pelkkä vihastuminen on synti. Ja synnistä riippumatta synnin palkka on meille ihmisille aina kuolema. Se kuulostaa aika rajulta, mutta se on kuitenkin sellainen totuus, mitä me ei päästä pakoon. Jeesus opetti meitä monin eri tavoin. Hän rakasti jokaista ihmistä valtavasti silloin, kun oli jo täällä meidän keskuudessa ja hän rakastaa meitä edelleen. Mua aina surettaa sellainen turha vastakkainasettelu. Eli kun me lähdetään vaikka ihmisinä miettimään ja kiistelemään, että onko joku tietty asia syntiä. Me niin tiedättekö, sillä ei ole mitään merkitystä, onko se syntiä vai ei, koska se on aivan sama, mikä on juuri jokin tietty asia, niin me ei päästä meidän syntiämme pakoon, oli se meidän synti sitten kirjattuna mikä tahansa. Jos Raamatussa kerrottaisi kaikki mahdolliset tavat, millä tavalla ihminen voisi rikkoa Jumalaa vastaan ja millä tavalla ihminen on rikkonut Jumalaa vastaan, niin ei olisi sellaista kirjaa, mihin ne kaikki sanat mahtuisi. Se olisi äärettömän pitkä kirja, se johtuu siis siitä yksinkertaisesta asiasta, että se synti asuu meidän lihassa. Me ei päästä sitä pakoon riippumatta. Ja siis se on ihan sama, mitä me tehdään. Eli riippumatta meidän teoista, me ei päästä meidän syntiä pakoon, sillä me olemme tuomittuja tässä lihassa, Aatamin ja Eevan syntilankemuksen jälkeen, elämään siis synnissä. Ja totta kai sitten kun antaa elämän Jeesukselle, niin se vanhurskaus meissä ohjaa meitä, siis pyhä henki ohjaa meitä vanhurskaaksi. Ja se vanhurskaus tarkoittaa sitä, että me elämämme aikana, jos luo ja suo, ja jos pysytään nöyrinä, eli riittävän lempeällä tavalla Herraa pelkäävinä, niin silloin me voidaan oppia elämään synnittömämmin. Ja se tarkoittaa sitä, että kun Jumala kirjoittaa lain meidän sydämmeemme, niin se synnin tunto herää ja herkistyy sen uskoon tulon myötä. Ja se herkistyy koko ajan, mitä enemmän siinä uskossa uskaltaa vaeltaa. Ja rukoilla Jumalalta ohjausta ja anteeksiantoa ja luopua siitä niin sanotusta omasta tahdosta. Eli omavoimaisuudesta. Ja se tarkoittaa sitä, että vaikka me ei päästä vapaaksi synnistä, niin, niin kuin Paavalikin totesi, että hän on hyvän kilvoittelun kilvoitellut eläessään. Ja me, me siis joudutaan ja päästään kilvoittelemaan koko meidän tämä maallinen elämämme. Ja mä sen jotenkin näen niin, että mitä iloa meille olisi oikeasti sellaisesta elämästä, että jos me oltaisiin kaikki valmiiksi, siis tiedättekö sitten uskoon jälkeen niin synnittömiä ja täydellisiä. Eihän se olisi elämää, se olisi ihan jotain muuta. Mutta nyt sitten vielä Luukkaan Johannes Kastaja aloittaa vaikutuksensa, antaa neuvoja kansalle, erittäin publikaaneille, sotamiehille ja ennustaa tulevaksi sen, joka kastaa pyhällä hengellä ja tulella. Hänet pannaan vankeuteen, Jeesus kats kastetaan ja sitten lopussa on se hänen sukuluettelo, mistä puhuinkin näistä aikakirjoista. 15. keisari Tiberiuksen hallitusvuotena, kun Pontius Pilatus oli Juudean maaherrana ja Herodes Galilean neljännysruhtinaana ja hänen veljensä Filippus Iturean ja Trakoniitin maan neljännysruhtinaana ja Lysanias Abilenen neljännysruhtinaana. Siihen aikaan, kun Hannas oli ylimmäisenä pappina, ynnä myös Kaifas, tuli Jumalan sana Johannekselle, Sakarian pojalle, erämaassa ja hän vaasi kaikissa seuduissa Jordanin varrella ja saarnasi parannuksen kastetta syntien anteeksi saamiseksi. Niin kuin on kirjoitettu profeetta Esajan sanojen kirjassa, huutavan ääni kuuluu erämaassa, valmistakaa Herralle tie, tehkää polut hänelle tasaisiksi. Kaikki laaksot täytettäköön ja kaikki vuoret ja kukkulat alennettakoon. Ja mutkat tulkoot suoriksi ja koleikot tasaisiksi teiksi, ja kaikki liha on näkevä Jumalan autuuden. Niin hän sanoi kansalle, joka vaelsi hänen kastettavakseen. Te kyykäärmeitten sikiöt, kuka teitä on neuvonnut pakenemaan tulevaista vihaa? Tehkää sen tähden parannuksen sovelijata hedelmiä. Älkääkä ruvetko sanomaan mielessänne, onhan meillä isänä Abraham, sillä minä sanon teille, että Jumala voi näistä kivistä herättää lapsia Abrahamille. Jo on myös kirves pantu juurelle, ja jokainen puu, joka ei tee hyvää hedelmää, siis hakataan pois ja heitetään tuleen. Ja kansa kysyi häneltä sanoen, mitä meidän siis pitää tekemään? Hän vastasi ja sanoi heille, jolla on kaksi ihokasta, antakoon toisen sille, joka on ilman, ja jolla on ruokaa, tehköön samoin. Niin tuli myös publikaaneja kastettaviksi, ja hän sanovat hänelle, opettaja, mitä meidän pitää tekemään? Hän sanoi heille, Älkää vaatiko enempää kuin mikä teille on säädetty. Myös sotamiehet kysyivät häneltä sanoen, mitäs meidän pitää tekemään? Ja hän sanoi heille, älkää kiskoko keneltäkään, älkääkä kiristäkö, vaan tyytykää palkkaanne. Mutta kun kansa yhä odotti ja kaikki, kaikki ajattelevat sydämessään Johanneksesta, eikö hän itse ehkä ollut Kristus? Niin Johannes vastasi kaikille sanoen, Minä kastan teidät vedellä mutta on tuleva minua väkevämpi, jonka kengen paulaakaan minä en ole kelvollinen päästämään. Hän kastaa teidät pyhällä hengellä ja tulella. Hänellä on viskimensä kädessään ja hän puhdistaa puimatantereensa ja kokoaa nisut aittaansa, mutta ruumenet hän polttaa sammumattomassa tulessa. Antaen myös monia muita kehotuksia hän julisti kansalle evankeliumia. Mutta kun Herodes ruhtinas sai häneltä nuhteita veljensä vaimon, Herodiaan tähden ja kaiken sen pahan tähden, mitä hän Herodes oli tehnyt, niin hän kaiken muun lisäksi teki senkin, että sulki Johanneksen vankeuteen. Kun siis kaikkea kansaa kastettiin ja myöskin Jeesus oli saanut kasteja ja rukoili, niin tapahtui, että taivas aukeni ja pyhä henki laskeutui hänen päälleen ruumiillisessa muodossa, niin kuin kyyhkynen, ja taivaasta tuli ääni, sinä olet minun rakas poikani, sinun minä olen mielistynyt. Ja hän, Jeesus oli aloittaessaan vaikutuksensa noin 30 vuoden vanha ja oli, niin kuin luultiin, Joosefin poika. Joosef oli Eelin poika, Eeli Mattatin, tämä Leevin, tämä Melkin, tämä Jannain, tämä Joosefin, tämä Mattatian, tämä Aamoksen, tämä Naahumin, tämä Eslin, tämä Naggain, tämä Maahatin, tämä Matattiaan, tämä Semeenin, tämä Joosekin, tämä Joodan, tämä Johananin, tämä Reesan, tämä Serubbaabelin, tämä Sealtelin, tämä Neerin, tämä Melkin, tämä Addin, tämä Koosamin, tämä Elmadamin, tämä Eerin, tämä Jeesuksen, tämä Elieserin, tämä Joorimin, tämä Mattatin, tämä Leevin, tämä Simeomin, Simeonin, tämä Juudan, tämä Joosefin, tämä Joomamin, tämä Eliakimin, tämä Melean, tämä Mennan, tämä Mattatan, tämä Naatanin, tämä Daavidin, tämä Iisain, tämä Obedin, tämä Boaan, Saalen, tämä Nahassonin, tämä Ami Nadabin, tämä Adminin, tämä Arnin, tämä Esromin, tämä Faareen, tämä Juudan, tämä Jaakobin, tämä Iisakin, tämä Abrahamin, tämä Taaran, tämä Naaborin, tämä Serukin, tämä Ragaun, tämä Faalekin, tämä Eberin, tämä Saalan, tämä Kainamin, tämä Arfaksadin, tämä Seemin, tämä Nouan, tämä Laamekin, tämä Metusalan, tämä Eenokin, tämä Jaaretin, tämä Mahalalelin, tämä Keenanin, tämä Eenoksen, tämä Seetin, tämä Aadamin, tämä Jumalan. Siinäpä on, rakkaat ystävät, yksi syy, miksi raamattu on olemassa. Sillä on kirjoitettu tätä kirjaa vuosituhansien ajan, jotta me voitais uskoa. Miettikää siis ihan pieni hetki sitä, kuinka paljon on pitänyt asioiden tapahtua sopuisasti, että me ollaan saatu raamattu. Eli tosi monihan niin kuin ajattelee sitä, että no ei raamattu voi olla totta. Onhan tässä nyt niin paljon sitä, tätä ja tuota ja tämähän on ihmisten tekele. Mutta mietitään nyt, siis katsotaanpa faktoja. Eli meillä on tässä meidän versiossamme katolisilla ja ortodokseilla on eri versiot, Meillä on tässä 66 kirjaa ja ne on hyviä kirjoja. Ne on valittu sinne tietystä syystä, Pyhän Hengen inspiroimana. Tarkoitan siis sitä, että Pyhän Hengen ohjaamana. Ne kirjat on kirjoitettu eri vuosi vuosituhansina. Kirjoittajat eivät ole edes tienneet toinen toistensa olemassaolosta. Ja ne kirjat sopivat yhteen täydellisesti. Uusi testamentti sopii yhteen Vanhan testamentin kanssa, Vanhan testamentin kaikkien kirjojen kanssa. Vanha testamentti kertoo Jeesuksesta ihan yhtä lailla niin kuin Uusi testamenttikin. Ja nämä kaikki on tehty siis usean tuhannen vuoden ajanjakson aikana. Ja se tieto on säilynyt siellä aina sinne ajanlaskun alkuun saakka. Raamattu on myös maailman tutkituin kirja, siis tutkituin sillä tavalla, että ollaan todettu, että sen aitous on kiistaton. Ja yhtä lailla on myös todettu sitä, että vaikka raamattua on käännetty monilla eri tavoilla, niin tähän päivään mennessä meille on säilynyt juuri niitä käännöksiä, mitkä ovat merkityksellisesti oikein. Jos joku yrittää kääntää raamattua sanasta sanaan, niin menee ojasta allikkoon. Ehkä vielä varvemmin ojasta allikkoon menee, jos joku ihminen, kuka ei ole Jumalan siihen tehtävään asettama, kääntää raamattua ikään kuin tieteelliseltä pohjalta. Eikä tieteellisessä metodissa ole sinänsä mitään epäselvää, mutta tiede yleensä poissulkee jumalallisen vaikutuksen olemassaolon. Siispä aika moni raamatun kääntäjä on ollut vakuu niin varmasti uskossa varsinkin menneinä aikoina. Sehän ei tarkoita sitä, että poliittiset valtapelit ei olisi päässyt vaikuttamaan raamatun sisältöön. Vähän samalla tavalla niin kuin lopulta Johannes päätyy mestattavaksi, eli siellä sitten. Johanneksen päätarjoillaan vadilla, aika pian tämän loukkauksen jälkeen, kun hän oli siis vaatinut näitä valtaa pitäviä vastuuseen teoistaan ja siitä kaksinaismoralismistaan. Ja Jumalahan tekee vastaavaa työtä tälläkin hetkellä. Ympäri maailman, kaikissa maissa, Suomessa ja ulkomailla. Ja mä oon Hyvin onnellinen siitä, että meitä Jeesuksen seuraajia on sen verran paljon, että päättäjät ei pääse enää pälkähästä sillä tavalla, että joku ei heitä nostaisi terveellä tavalla vastaamaan teoistaan. Ja se ei ole mitään sellaista niin kuin kristityn hapatusta tai tuomintaa, vaan se on puhtaasti sitä, että tuodaan väärintekijöiden väärät teot sieltä pimeydestä valoon. Ja Jumalan kiitos saan omankin osani kantaa tästä tästä työstä lukemalla Raamattua, rohkaisemalla ihmisiä ja auttamalla, sillä tavalla kuin Herra on jotenkin määrännyt ja asettanut. kiitos tästä hetkestä. muistakaa jotenkin se, että Jeesus on aidosti sellainen Jumala, että hän on ensinnäkin ainoa Jumala ja hän rakastaa jokaista. Ja mä tuossa aikaisemmin vähän yritin sanailla sitä, että meidän tulisi luopua sellaisesta turhasta uskonnollisesta vastakkainasettelusta Sellaisesta kiistelystä, että missä kohti ö, joku voi sanoa, että joku tietty asia on syntiä raamatun mukaan, koska joo, täällä on meidän itse asiassa turvaksi lait. Kaikki mitä tässä raamatussa on kerrottu, myös ne asiat, mitä meillä ei kannata tehdä, myös ne asiat, mitä täällä vaikka erikseen sanotaan kuolemansynneksi, vaikka se, että kannattaa kaivaa toinen silmä pois, jos. Toinen silmä tekee aviorikoksen, eli katsoo himoiten vaikka toista, niin se kuvaa sitä toivottomuutta siinä meidän ihmisyyden tilassa, että me ei voida elää siis ilman syntiä. Eli Jeesus yritti sillä opettaa muun muassa sen, että se synti on jo se, että me ajatellaan asioista sillä tavalla, kun ei olisi hyvä ajatella. Synti on meissä siis niin syvällä sen takia me ei myöskään sillä tavalla voida pelastua, että me jotenkin ruvetaan valkopesemään raamatussa listattuja syntejä, koska vastaus jokaiseen syntiin on Jeesus. Jeesukselle elämän antamisen jälkeen se pyhä henki, mitä tuossa Luukkaan evankeliumin kolmannessa luvussakin tuotiin esiin, että pyhä henki laskeutui ihan siis aineellisessa muodossa kyyhkysen lailla ja sanoi, että tämä on minun poikani, häneen minä olen mieltynyt. Niin pyhä henki on mieltynyt myös sinuun ja on valmis johtamaan ja kuljettamaan sinua kohti parempaa elämää ja ennen kaikkea kohti sitä iankaikkista elämää. Ei tätä elämää, mikä täällä on. Vaikka ei tässäkään valittamista ole, sitten kun on löytänyt Jeesuksen. Joo. Sellaista tänään. Huomenna sitten vielä juttu tuulella. Siellä on monenlaisia aiheita tulossa. Juttu tuulella siis huomenna kello 21 ja iltahartaa seuraavaksi torstaina. Heippa.